Innovaatiot ovat uusia markkinoilla olevia ratkaisuja. Ne voivat olla tuotteita, palveluja tai tapoja toimia. Innovaatiotoiminta on rikkaan mahdollisuuksien kentän hahmottamista, josta voidaan suorien ratkaisujen sijaan löytää kiinnostavia kehittämisen polkuja ja haasteita. Innovaatiotoiminnasta on usein sellainen väärä kuva, että se olisi pelkkää ideointia tai ideoiden tuottamista. Kehittämistehtävän riittävä laaja pureskelu, sen parissa eri menetelmillä työskentely ja erilaisten aineistojen käyttäminen auttaa löytämään vaikkapa sellaisia eri alueiden välisiä rajapintoja ja niiden aukkoja, joista sitten on nykyään mahdollista löytää uusia ratkaisuja. Ratkaisut eivät verkostoituneessa yhteiskunnassa ole yksinkertaisia tuoteideoita tai muita vaikkapa teknisiä ideoita, vaan ne on usein yhteistyön toimintamalleja tai tuotteiden ja palvelujen yhteisiä palveluprosesseja. Ideoiden sijaan olisi hyvä puhua ehkä monialaisen työskentelyn prosessista, jonka kautta näitä uusia, hyvin monimutkaisia ratkaisuja tuotetaan. Ja sitten ne viedään myös markkinoille asti. Vasta tämä on innovaatiotoiminta. Innovaatiotoiminta on tärkeää, koska nykyajan markkinoilla kilpailu on todella kovaa. Markkinat ovat täynnä erilaisia tuotteita ja palveluja, joita tarjotaan sinne globaalisti. Yhteiskunnalliset haasteet ovat myöskin suuria ja muutos kaiken kaikkiaan hyvin nopeaa. Muutosten seurannasta ja kehittämistyöstä on tämän takia tullut välttämätöntä sekä yrityksille että myös julkisen sektorin toimijoille. Innovaatiotoimintaan liittyy ennakointi. Se on ennakointityötä, uusien nykyyhteiskunnassa välttämättömien verkostoratkaisujen, monialaisten ratkaisujen kehittämistä. Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulun toteuttamat projektit tarjoavat monentyyppisiä räätälöityjä koulutuspalveluja eri asiakasryhmille. Asiakkaitamme voivat olla yritykset, yhteisöt tai opiskelijat. Merkittävimmät koulutuspalvelut tällä hetkellä ovat innovaatiokuukausi ja innovaatioassistenttikoulutukset. Innovaatioassistenttikoulutus on korkeakoulututkinnon suorittaneille osaajille suunnattu koulutuspalvelu. Se koostuu 2 kuukauden lähiopetusjaksosta sekä 6 kuukauden työskentelyjaksosta. Työskentelyjakson aikana tehdään kehittämistehtävä yrityksessä tai muun työnantajan luona ja tavoitteena tällä koulutuksella on pidempiaikainen työllistyminen. Maakunnan yritysten edustajat ovat olleet tyytyväisiä innovaatioassistenttikoulutukseen ja sen tuomiin tuloksiin. Valtaosa asiakkaistamme onkin alle 50 henkilön yrityksiä. Yritykset kokevat saavansa lisäarvoa innovaatioassistenttitoiminnan kautta ja he suosittelisivat toimintaa myös muille yrittäjille. Myös Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulun ACE-hankkeen kehittämän innovaatiokuukausikoulutuksen tulokset ovat erittäin hyviä. Innovaatiokuukausikoulutuksen myötä on syntynyt yli 10 uutta yritystä Pohjois-Karjalan maakuntaan. Erityisen ilahduttavaa on se, että nämä uudet yritykset ovat olleet nuorten osaajien perustamia. Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulu hallinnoi tällä hetkellä muun muassa Innostudio
innovaatioleiri hanketta, Monni, Aki Living Lab, innovaatioassistentti, innovaatiokoulutus, ACE-hanke. Tässä muutamia esimerkkejä. Näiden hankkeiden ansioksi voisi lukea esimerkiksi erilaiset innovaatiotoiminnat, kuten innovaatiokuukausi, Innostudio, joiden avulla on sitten taas pystytty kehittämään eri organisaatioita ja yrityksiä ja yritysten tuotteita ihan suorana tuotekehityksenä. Konkreettisia esimerkkejä tai konkreettisena esimerkkinä voisi mainita esimerkiksi pihaympäristörakentamisen hankkeesta tulleen Viihtyisä piha-konseptin, joka on tämmöinen noin 15 yrityksen rypäs. Ja tämä on syntynyt pihaympäristörakentamisen hankkeesta, joita on jo 3. menossa täällä Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulussa. Hanke on Kainuun edun hallinnoima ja meidän Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulun osuus on tässä tuotekehitys ja brändikehitys tälle viihtyiselle pihalle. Viinijärven kivi louhii tummaa kiilenliusketta. Perinteisin käsityömenetelmin Viinijärven kivi on toiminut vuodesta 1959, mutta pyrkii silti olemaan jatkuvasti tuotekehityksessä aktiivinen ja keksimään uusia käyttötapoja vanhalle tuotteelle. Yhteistyö on aika olennainen osa arkipäivästä, jokapäiväistä toimintaa. Jos ei olla joka päivä, niin ainakin kerran viikossa ollaan oppilaitosten kanssa yhteydessä tavalla tai toisella. On tuotekehityshankkeita, on aivan puhtaita tuotteiden työstöä tai läpivientiä. Ja mielestäni yhteistyö oppilaitosten kanssa on lähestulkoon niin kuin edellytys menestyksekkäälle liiketoiminnalle, jatkuvan kehittämisen periaate. Oppilaitoksen minä näen puhtaasti yhteistyökumppanina, jonka kanssa toimitaan lähestulkoon jatkuvasti. Me saamme oppilaitokselta paljon apua tuotekehitykseen. Toivottavasti opiskelijat hyötyvät siitä, että he voivat tehdä meille projekteja, jotka ovat todellisesta elämästä. Ja ehkä voimme tuoda semmoiset raamit, että näillä rajoilla tämä tuote esimerkiksi voisi oikeasti pärjätä markkinoilla. Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulun kanssa on tehty esimerkiksi tuotekehityshankkeita. Opiskelijat ovat kursseilla muun muassa meidän olemassa olevia materiaaleja pyrkineet hyödyntämään jollakin uudella ja raikkaalla innovatiivisella tavalla, ja tällä tavalla olemme järjestäneet muun muassa ideakilpailuja erilaisten uusien kivituotteiden keksimiseen. Ja lisäksi ammattikorkeakoulun tiloissa on erittäin hyvät kiventyöstömahdollisuudet ja ihan puhtaasti myös olemme tehneet yhteistyötä uusien tuotteiden kehittämisessä niin, että jopa koulun konekantaa hyväksi käyttäen olemme kehitelleet ja katsoneet esimerkiksi mihin kivi taipuu, miten pitkälle voimme jotakin uutta tuoteajatusta viedä. Koulun kanssa on myös toteutettu erilaisia laboratoriotestejä, muun muassa kiven tahrautumista mittaava koe on ammattikorkeakoulun suorittama, joka oli meille toki hyvä, sillä tulokset olivat erinomaiset. Ja kun ulkopuolinen kolmas taho tekee tutkimuksen, niin toki siinä on markkinoinnissa eniten painoarvoa silloin, että voimme todeta, että tämä on ammattikorkeakoulu hyväksi todennut tämän tuotteen, hyväksi katsonut, niin siitä on meille paljon hyötyä. Ilman
ilman jatkuvaa tuotekehitystä ja innovaatiotoimintaa teollisuus pysähtyy, jolle me ole koko ajan pykälän edellä kehitystä, niin jäämme jalkoihin. Ja tässä on nimenomaan oppilaitos- ja yritysyhteistyön paikka iskeä ja kehittää uutta, mitä ei markkinoilla vielä ole. Tulevaisuudessa toivottavasti oppilaitos ja yritykset tekevät entistä laajemmin ja läpinäkyvämmin innovaatio- ja tuotekehitystoimintaa. Sillä tavoin varmistamme sen, että olemme jatkuvasti tuotekehityksen kärjessä.